huuliherpeksessä jotain. En tiedä, kun pillua on ollut, niin olisiko siitä tullut? Onko ollut aikaisemmin joku? On, kat niitä ollut vaikka mitään. Turpa kiinni! Semmonen lähetettiin Preekon testi, potun Preekon testinurkkaan ja tämmöisellä saatetekstillä. Joo, elikkä semmonenhan siltä on tosiaan tullut nyt. Joku oli lähettänyt Preekon imuria pölkylle. Pölkylle on taas töitä, niin sanotusti. Mulla on tullut semmonen oikein julma pölkky. Tänne on vaan sen verran myöhään hajin tuosta kaapalta. Kaapala kävi, niin siellä sanoi, että tilas paketti sulle ja niin myöhään mä niin hämärätään tulla pihalla, niin ei pysty tänne vielä pitää huomenna. Huomenna todennäköisesti pölytyllä se laittaa. Näin nekkästi. Ja sunnuntaina sitten lähden tuonne. Sunnuntaina tullaan ainakin sen kalastusvideota, että minä lähden pilkkikilpailuun. Elikkä se on Itä-Suomen lohikap. Iisalmessa on lohikapin kilpailu ja se on siinä sataman altaassa. Siinähän saa muuten nikkevän lohia onkimassa sitten. Onkimassa ja 25 € on se osallistumismaksu siihen ja sunnuntaista 10-2 kestää ja se on rajattu alue, että ne lohet ei pääse pois sieltä, sinne on verkko vetty stopis. Siellä on pitkin talavia niitä lohia, ei ole aiemmin hokannut tuota, niin lähettäpä nyt lohia ihan kilpailuun lähettä. Ja eikä se nyt se kilpailukka nyt pian asia, mutta ajan vietto siellä ja näin. Tuolla setillä minä lähden sitten onkin lohia. Tämän näköisellä pilikillä. Vähän tämmönen käyrä tuommoinen tuo. Tuommoinen vapaa. Siinä on tuommoinen pikkupila sitten. Oho! Sähköpätki. Sillä on hirveä myräkkä tuolla pihalla. Tee mitta. Elikkä siinähän saa säännössä niin kaksi onkkeja sopolla. Toinen, millä aktivisti onki ja sitten toinen tullaan tahna onki tuosta, niin laitetaan yksi ootto onki ja siihen liivän tahnat ja näin nikkästi. Niille lähetään. Ja katsotaan sitten minä varmaan sitten siihen, jonkunlaisen videohan minä nyt sitä joka tappauksessa tien sitten, että tuli siltä kaloja tai en, niin katsotaan sitten siellä, siinä videossa, että millä viehellä minä olen liikenteessä oli sillä kilpailussa, että mulle tulee huomenna tullo. Minä on tuossa, hommasin vähän siihen tiettyjä vieheitä, millä minä lähden tekemään, koitan lähteä tekemään yllätystä siellä. Mutta katsotaan, miten käypi ja tulleeko ylipäätään yhtään lohta. Mutta ei tässä tämän kummasempia. Odotellaan Preekon tuhoa ja Preekon tuhovideota ja näin nikkästi. Siinäkin on hyvä vapa. Tämä on vähän tuollainen, ei tämä nyt mikään jääkkä on, mutta kuhalle hyvä. Tämä on esimerkiksi kuhaan vapaas hyvä. Se on semmoinen sopiva jämäkkä. Mutta, ropetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.